Eikö täällä olisi, tuolla on se, missä se Vanteri se juttu. Se on tonne päin vielä jonkun maista. Mä muistan. Vantersi. Elbow Room. Justiin, joo. Ai, no, onko toi kyynärpää huone? Elbow. Elbow. Toi tulee jo aina tänne, mä katson päivämäärän, niin ei mene kauan, niin toi tulee Kallasta täällä. Mä katsomaan, mä perään tästä. Kun toi sua pitää hoitaa sun asiat vähän. Tiedät mitä tarkoitan. Siellä onko suomalaisia joukkueessa? Siellä on monta suomalaista. Mä tiedän. Ne ovat hyviä. Joo. Mä vaan koitan olla hyvä ihminen. Kato joku. Mä en tiedä, miksi se niin tykkää tästä. Addiction. Viisi, muistatko kun me viimeksi oltiin täällä ja minulla ei ollut tukka? No näin. Нет, у тебя волосы длинные были. Когда мы последний раз были тут, я был лысый. По-моему, длинные. Нет, я помню. Vai jäätelöä. Katois, siinä lukee pissa siinä kylvessä. Emil Rachel. Что я первое имя? Что я фамилия? Как человека зовут? Ее фамилия Эмиклар. Ее фамилия Эмиклар. Эмил Харт. Katoisin pilvet ovat ihan harmaita. Miksi me ollaan istumassa? Voidaanko me johonkin mennä? Ну человек привел, ну видишь, я сидит. No se on autisti se. Ну да. Человек же хочет. Хочется же человека. Se on aika hassu, kun sä oot puhumassa, että ihminen on ihminen, kun sä yritit. Sä tiedät, mitä yritit tehdä.